Hallitus on julistanut Suomen itsenäiseksi. Minä en tiedä, pitäisikö sille itkeä vai nauraa. Suomella ei ole omaa sotaväkeä, vaan 100 000 venäläistä. Poliiseja ei ole näkynyt pitkään aikaan. Punakaarti veljeilee ryssän kanssa. Minä luotan vain Jumalaan ja Saksan kansleri Hindenburgiin. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Tuleeko aselaiva, saksalaiset ja järjestys? Vai tuleeko kauhu ja pelko? Tuleeko sieltä sota?